Aiva, olivat vasta kuusi. Joo. Joo, eli tosiaan noita rötkin kuvaa otettiin ja sitten katsottiin varrella tämä laskematulppakoe, eli tämä FID-numerikoe oli normaali, eli tosiaan mihinkään tämmöisiä tulppiin viittaavia löydöksiä siellä ei tule. Rötkin kuvassa on entisen, aika lailla entisen kaltainen molempien polvien sisäsivujen nivelrikko. Se ei ole hirveän pahaa asteista, se on tuommoista, sanotaanko näin, että röntgenlääkäri on tulkinut sen ehkä lähinnä tuommoiseksi, voisi sanoa, että lieväksi palautumaksi nivelraoissa, eli hirveän pahasti ei ole sitä nivelrikkoa sinne tullut, mutta tuo se ongelma, mitä siinä vasta-autolla tuli esille, niin se viittasi vähän enemmän tuonne niin kuin kierukkapuolelle minun mielestä, että jos se polviongelma on hankala, niin se on varmaan kirurgisen puolen arvio. Siitä ei ole hyvä pyytää, tai ainakin viimeksi tuossa laitoin tekstiin, että harkitaan ainakin lähetettä kirurgille. Niin tähystykseen todennäköisesti, tai johonkin magneettikuva tähystys, tietokone kuvasi, mitä sitten siellä pääsee näkevät aiheelliseksi tehdä, että mikä on tässä tapauksessa järkevin tutkimus. Mutta tämä on vaan jännä homma, kun sekin voi niinku mun mielestä siinä polvessa silleen, että se on jossain siellä takana. Niin sillä polven takana tavallaan jos... Miten se säteilee sitten, niin en tiedä. Niin polvejahan se tavallaan se polven taustakin on tietenkin, että joo, että sitten polvit niinku taiteen puolelle. No just tossa koukistus, koukistaa jalan, niin silloin viiloo pahasti. Joo. Että se haittaa justiin, kun istuu tai nouset ylös, niin... Kiva käydä vessanpytyllä sun muuta. Joo, kyllä, ja se oli se pari kuukautta sitten aikaa suurin piirtein, kun se sattu se tilanne siinä sitten. Niin jos te olette halukas nyt lähetteen, että mä laitan lähetteen, niin minä voisin tehdä sitten näillä tällä istumalla sitten. Niin no voisahan se nyt sitten laittaa, kun ei tää tässä on mun mielestä muuttunut yhtään miksikään. No huonommaksi, mutta ei paremmaksikaan. Joo, tehdään näin. Minä pistän lähetteen ja katsotaan, mitä on kirurgin näkemys asiaan sitten. Niin kipulääkkeillä etorikoksi, esimerkiksi sehän on kuitenkin tulleus kipulääkkeestä, niin. Sitä on parhaimmasta päästään vielä parhaan sinne käyttäkää nyt sitä, kun se on kerran auttanut. Kyllä se varmaan on auttanut, mä nyt tässä vetänyt. Toistaiseksi ainakin sillä sitten eteenpäin. Ja tietenkin sitten, jos jotakin polvitukea tai muuta kaipaa. Mulla on sellainen polvitukikin tässä vähän luopuna, mutta sitten polvitukikin voi olla polvitukia ja etorikoksipia ja sitten joskus ottaisin kyynärsauvan. Taitaa syystä olla, että niitä käyttää sitten näillä konsteilla toistaiseksi. Menee, jos se ottaa pahasti takapakkia, niin ottakaa yhteyttä tänne meille sitten uudestaan. Mutta minä pitää nyt kirurgian puolelle lähettää, niin teille tulee ennen pitkään sitä ilmoitusta sitten kotiin. Se on Lahdessa sitten taas. Lahdessa. Keskussairaalassa Lahdessa. Sieltä tulee kutsu sitten. Teille tulee kutsu, kirje tulee kotiin sieltä sitten. Okay, siinä on se kirurgin niin näkemys, että mitä hän näkee aiheelliseksi. No niin, mennään niin, näillä eteenpäin. Näin, siellä on juttu. No niin, minä kiitos. Kiitos, hei. Joo, näinhän se menee. Ainahan sitä on valitettu, että on kipeätä ja tekee kipiää ja näin, että, mutta kyllä ne pillerit aina on auttanut, että syökää niitä pillereitä. Vain otettu lääke auttaa, muistakaa, vain otettu lääke auttaa.